Alussa olivat Suo, Kuokka ja Jussi. Minulla on kaksi isänmaata, Marokko ja Suomi. Suomessa on hyvät harrastusmahdollisuudet. Minä harrastan jalkapalloa, se on kivaa. Suomi on hyvä maa. Suomi on hyvä maa, kun siellä voi leikkiä ja tehdä lumiukon ja siellä on hyvää ruokaa. Itsenäisessä maassa on turvallista elää. Mielestäni Suomi on hyvä ja mukava maa, sillä täällä voi elää rauhassa ilman pelkoa. Minun mielestäni Suomessa on sen takia mukava asua, että täällä on niin turvallista. Onnea 100-vuotias Suomi! Tykkään asua Suomessa, koska täällä on 4 erilaista vuodenaikaa. Kesällä voin uida puhtaassa järvivedessä ja talvella voin laskea mäkeä. Suomi on minulle ja kaikille muillekin suomalaisille arvokas maa. Tykkään Suomen perinnöistä ja suomen kielestä. Suomessa on turvallista ja siellä on hyvää ruokaa. Suomessa on parhaat poliisit. Musta on hienoa olla mukana tekemässä maailman parasta suomalaista koulutyötä. On ollut huippua pelaaja jo muutamia otteluja maajoukkueessa ja Suomessa jokaisella on chanssi päästä huipulle. Joka kerta kun vedään Suomi-paidan ylle, se on tosi iso kunnia. Mulle suomalaisuudessa tärkeintä on kristilliset perusarvot, rehellisyys, ahkeruus ja toisista välittäminen. Pidetään niistä kiinni. Suomi merkitsee mulle rakasta isänmaata, jossa me kaikki elämme tasa-arvoisina ja työskentelemme yhteisen hyvän eteen. Suomessa on pystynyt tekemään jo 100 vuotta hyvää musiikkia. Mun vaari teki sitä aikanaan ja nyt on tosi hienoa, että mäkin saan tehdä sitä. Ja kaikkein hienointa on se, että tulevaisuudessa meidän lapset pystyy vielä tekemään sitä. Pidetään tämä maa sellaisena, että se onnistuu. Tärkeintä varmaan on se, mitä me ei ihan normaali arjessa huomata, niin se, että me ollaan hyvinvointiyhteiskunta. Minulle Suomi ja suomalaisuus merkitsevät sitä, että saamme elää turvallisessa ja tasa-arvoisessa yhteiskunnassa, jossa parasta on se, että kaikki lapset pääsevät kouluun ja kaikilla lapsilla on mahdollisuus kouluttautua ammattiin. Mikä minulle on tärkeää tässä sinivalkoisessa Suomessa? Olet valmistautunut koko elämäsi, saat tilaisuuden, pelaat olympiakisoissa, siniviivalla voittajana maamme laulu soi ja Ruotsi on kaatunut. Sitä minulle tarkoittaa 100-vuotias sinivalkoinen Suomi. Maajoukkueessa pelaaminen arvokisoissa on ollut suuri ylpeyden aihe ja saanut laittaa Suomen paidan päälle ja tietää, että ihmiset seuraa Suomessa. Ja vaikka alta vastaajana lähdettiinkin moniin isoihin matseihin pienempänä maana, niin sellainen tahto ja sisu ja yhteenkuuluvuuden tunne ja miten paiskittiin hommia yhdessä isompia vastustajia vastaan, niin oli aina ihan mahtavaa ja tietysti ne isot voitot niissä niin on jäänyt mieleen parhaiten. Minä tykkään Suomesta sen luontoon. Metsäpuut ovat ihan siistejä ja ei ole mitään roskaa. Autotiet ovat superhyviä ja takanani oleva kotikaupunki Turku on supersiisti ja kaunis kaupunki. Suomi on hyvä maa sen takia, koska täällä ei tapahdu useasti mitään pahaa ja sen takia, että täällä ei ole sotia. Pieni suomalainen maalaiskirkko, talvisodan veteraanin hautajaiset, lähtee soimaan Oi kallis Suomenmaa. Silloin on kyynel herkässä miehelläkin. Kiitollisuus, isänmaa, Suomi 100. Suomi on syntynyt yhdessä tekemällä. Näin hyvä rakentuu edelleenkin. Porukassa pala palalta. Itsenäisyyskään ei ole itsestään selvää. Se ei säily töitä tekemättä. Ole nopea, mutta älä hätäinen. Rauhallisesti se on otettava. Minun isosiskoni on vaihto-oppilaana Kostarikassa. Ja hänellä on ikävä suomalaista ruisleipää ja pullaa. Tulevaisuudessa minäkin haluaisin mennä vaihto-oppilaaksi. Mutta tiedän jo nyt sydämessäni, että Suomi on maailman paras maa. Keskipäivään kiivennyt syysaurinko lämmitti maata ja maassa makaavia miehiä. Puolukan varvut kiilsivät mättäillään. Hiljaa häipyi rattaiden lonkutus, häviten kaiken nielevään männikön kankaan hiljaisuuteen. Väsyneet miehet nukkuivat.
Hyväntahtoinen aurinko katseli heitä. Se ei missään tapauksessa ollut heille vihainen. Kenties tunsi jonkinlaista myötätuntoakin heitä kohtaan. Aika velikultia.